89. 89. Imperativ 1. Imperatiivi 1. Ti si tako lien. Ne budi tako lien. Sinä olet niin laiska. Älä ole niin laiska. Spavaš tako dugo. Ne spavaj tako dugo. Sinä nukut niin pitkään. Älä nuku niin pitkään. Dolaziš tako kasno. Ne dolazi tako kasno. Sinä tulet niin myöhään. Älä tule niin myöhään. Smiješ se tako glasno. Ne smij se tako glasno. Sinä naurat niin kovaäänisesti. Älä naura niin kovaäänisesti. Govoriš tako tiho. Ne govori tako tiho. Sinä puhut niin hiljaa. Älä puhu niin hiljaa. Piješ previše. Ne pii tako puno. Sinä juot liikaa. Älä juo noin paljon. Pušiš previše. Ne puši tako puno. Sinä tupakoit liikaa. Älä tupakoi noin paljon. Radiš previše. Ne radi tako puno. Sinä teet liikaa töitä. Älä tee noin paljon töitä. Voziš tako brzo. Ne vozi tako brzo. Sinä ajat niin kovaa. Älä aja niin kovaa. Ustanite, gospodine Miller. Nouskaa ylös, herra Myllää. Sjednite, gospodine Miller. Istukaa, herra Myllää. Ostanite sjediti, gospodine Miller. Jääkää istumaan, herra Myllää. Imajte strpljenja. Olkaa kärsivällinen. Nemojte žuriti. Ei kiirettä. Pričekajte jedan trenutak. Odottakaa hetki. Budite oprezni. Olkaa varovaisia. Budite točni. Olkaa ajoissa. Ne budite glupi. Älkää olko tyhmä.